Tää voi kärähtää, ihan vituusti. Okei. Jokainen talo on tärkeä tällä multiplayerilla. Hotel, missä talot? Ei. Hyi. Oh my fucking god. Nyt. Tuplat. Okei, pitu iso numero. Käy. Keleppaa. En kattonut multiplaria, mutta kai siellä jotakin on. 64x! Pam! Se oli vasta ensimmäinen. 640 siitä. Noin! Ai vittu. Let's go. Tää, koko tääkin run, tämä vitun katu on jo vitun. Joku tupla tois vitun kovat. Oi! Okei, se käy, koska se... Osu. Joo, tuplat. Okei, se on 240. Käy. Kelepaa. Kolme rollia jäljellä, vittu. Come on. Come on. Tuplat. Isot tuplat. 5. Mihin se meni? Meneekö se yhteismaa? Ei. Meneekö se yhteismaa? 1, 2, 3. Ei, mennä yli. 40. Okei, 4 hunttia. Se käy. Kelepaa. Oh my god. Hyi vittu, onko tuo 320? Oho, nyt joo. Tupla kutoset. Bujaa. Hyi vittu. Okei, mutta tää hyvä puoli se, koska me päästään tuonne meiveen, että me ei voi mennä vankilla enää. Koska me ollaan, eikö voi, me tupla ykkösellä mennä vankilla vielä. Okei, 400 siitä, käy. Ei, mitä vittua? Mitä? Mitä helvettiä? Vittu, yes! Miten se meni tohon? Yes! Laskit se väärin. Mitä? Vielä tulee juttu. Juna-asema. Ei vittu, meikä pulssi onhan vittu. Oi vittu tätä pelaa. Mihin se meni? 400 vielä siitä. Vielä. Näin sitä pelaatte. Näin tätä pelaatte. Kiva. Näin tätä pelaatte. And y'all say I cannot spin. There you go. Nice. Vittu, että oli vittu, että save. Nyt on... Nyt ryypättää. Nyt vittu. Nyt ryypättää. Trop fort. Attends. Allez, vas-y. Arrête. J'en perds des mardeurs. Waouh! Allez! Ouh! Je sais où je commence. Je vais finir sur YouTube, mais à poil. Ah là là, je suis pas bien. Finir à poil, on aura encore plus de vues. Oh là là. Oh là là, mon dieu! Allez, vas-y. C'est pas possible. Mais attends. Si, tout est possible, attends, avec allez. Nous. 4 lancers de dés. Tu sais que l'eau gazeuse. Alors attends. Alors. Faut pas vous laisser ensemble, vous êtes complètement atteintes les filles. Oh là là. Attends, on va finir sur la casse prison. Oh là deuxième là. Tour du plateau. On fait deux tours. On met un fois combien?
Oh là là, regarde, c'est... Oh, 1200. Attends, c'est juste... Attends, j'en... Il faut pas le fois 10. Allez. Oh bon. Ah non, pas le 10, ça, c'est prison, hein. C'est bon, on... C'est bon. On a passé la prison. Oh mon dieu. Je crois qu'on finisse en prison. Je tuais ton ordi, là. Fois 40. Oh là là. Wouh. Fois 40, il va nous mettre combien? Eh bah 5 fois 40. Bah on a misé 5. Allez. Mais là en plus. Plus, plus, on avait fois 8 après. Oui, 200 c'est, balles. C'est nos... Putain, mais oui, c'est nos multiplicateurs fois 8. Bah oui. Ça y est. Ça y est, on a deux. 7. Oh là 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 là. Il y a le fois 8. Mais bah mais oui. Le fois 8, c'est sur nos multiplicateurs. Ça y est, déjà le fois 8. Regarde, ouais. 320, on l'a jamais ça normalement. Fois 40. Allez, 400 balles en tout. Attends, encore. Quoi? Mais qu'est-ce qui... Non mais c'est pas le moment là. Allez. 4 tours, encore 2 lancers. Un double s'il te plaît, comme ça on encore... Ah allez, voilà. Oh, oh. Oh là là, mes oreilles, pardon. Arrête. Mais c'est 5. C'est tout de dingue. Fois 120. Wouah. Fois 120. Arrête. Quoi? C'est pas... Non. Oh putain. Arrête. Ah 8. Là là. Mais qu'est-ce qui se passe? Ça nous emmène où? Moi j'arrête tout là. Virginie? Virginie? Non! Chancy? Come on. please. Kymmeneksi rahapalkinto olisi mahtava kans. Ui saatana. Vittu, voitko osua, please? Anything. Toinen chanssi. Kymppi. 2 rollia. 2 rollia. Ei. Mene. Yes. Vittu mikä betti! Look at the bet! Vittu tää jännittää, kun... Älä nyt heitä ihan paskoja. Please. Hyvin, miettikää, kun nyt nää kerrotaan nää kaikki vielä 8:lla. Ei saatana. Tuo on 1600 x tuo erottaja. Ei jumalauta. Erottaja
Erottaa yli 100 000 €. Eihän tää oo vittu kortti. Is this a card? Let's go. 56x. Oi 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 oi, nice. Ei vittu. Oh. Ui ui ui, nyt please double. Mikä toi jos toi yksi? 8. Okei, rahaa tulee, rahaa tulee. Ihan sama. Ihan sama. Ihan sama. Oh. Kiitos Sakylle Prime Subista. 48x päälle. Haloo! Meinasin... Maksaa ihan vitusti! Ei vittu vihdoja viimein. Vittu niitä mökkejä sinne nyt. Build! Come on! Ei taas tämmöstä paskabuildia. Mitä? Lissää saatana! Tiputa! Ei, 5 mökkiäks. Lissää. Ei oo totta. Hyi vittu! Kuinka unlucky? No siis onhan nää kertoo, ihan sairaat. Kato nyt! Tää kymppiäks jotain kerrasta. Hyi vittu. Se olis 35 tonnia. Se olis 35 tonnia. Tuppa. Nyt. On hyvä. On hyvä. Mutta kun nyt kun vittu sinne vankilaan joutuu, niin vittu mä... Elähän nyt sitä mieltä. Me ei saa nyt yhtä... Tääkin on kuin vittu miljoona. En mä tiedä paljon mikä... No vittu kuin 3 000 heti. Eihän ole, ei siinä 100x on. No kun... Ei niin. 30x. Tonni. Tonni. Ja Karoli tonni. Siis hyvä kun nuo rautatiekki on 50x. Come on, please. One double. 5-5. Nyt 5-5. Jep. 10. Double. Yes. Nyt ei saa tulla 11. Se on vankina, eikö oo? Ei oo, 9. Ei oo. Ei, on 11. Ei saa me olla. 11, joo. Nyt juhlitaan, saatana. Nyt juhlitaan. Mikäs? 50x. Nyt 1-1. Ei oo kimppadepo, tää on ihan raaka. Ei siis, mulla on tota puhelimella on. Oi, oi. Please, not 11, not 11. 12. 12, please. Tai sitten toinen pieni. Yes, okei, vitonen käy. Vitonen käy. Meillä on vielä 2 rammi. Nyt ei saa tulla 6. Meni meidän aamalla siellä. Ei mennä. Vai yhdellä? Yhdellä vaijaksi. Ei mitään hajoa, mitä siinä on. On siinä jotakin. 60x. Hyvin. Tai on 40 lahjoa. No 500, et sä se... Mikä? 7. Onko? Oo. No 6 ei saa tulla. Niin joo, no 300x. Eli 7 tai 8 tai 10. 7-8-10, ei 6, please. Ei 6. 7! Let's go! Onko 15? Ei oo 15 tonnia. Onko? Voiko olla? Sulla on 18 tonnia. 18 tonnia! Ei oo totta! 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 Ei vittu! Mitä vittua? Ei oo! Ei oo totta! 22 tonnia! Mitä täällä tapahtuu? Mitä vittua täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Nyt se 9! 7! Ei se mennä siihen väliin! Ei vittu! Tää oli paski, eikö ollu? Ei oo! En minä tiedä mikä tää on, ihan vitu sama. Se menee siihen... Eikö ne erottaja siihen vie? Ei se mennä. Se menee niihin väliin. Eikö mene? Mennään se siihen väliin. Hyvi vittu tuo 5. Älä nyt vie vittu niitä, ei tää on paskin! Ei. Tää voi vie vielä tosta vaikka... Tää vie 2 000. 4. Ei vittu, 4,5 tonnia läpi siihen!
Hyi vittu, kun olis tullut tuhaa täksä 30 tonne. No mutta voinko mä valita? Mulla vittu tärisee saatana. Ei saatana. Okei. Okay. That just happened. Penttinä makeen ois! Teukkakin voitti saman verran kuin minä. Vitun teukka! Ei mä unohin petaata! Maalto-peliä. You should gamble for fun. So we're not gonna do it that way. And that's why we're cancelling the Battle of Providers for now. We are gonna find that's gonna be a chance, alright? This is please, a pretty big bet. Please 10x. 10x and hit 4 walls. And as I said, we're very sorry about this, but this is not on us. We got this information 3 days before it were supposed to start, and nothing we can do about it. Nothing we can do about it. 10x. This can be the comeback. If we hit. Come on! Oh, rolls! 4 rolls! 10x of 4 rolls! Come on! See what we've got. Please, 4 rolls! Come on, one time! Give us some rolls. Slow it down, baby. Chance? Come on. Stop. Yes. Chance? Oh, yes! This can be insane! A chance! Come on! Please, play another 10x. Give us another can it be? One. 10x, 10x, and then 4 rolls. Please. Alright. 10x. Longer than usual. Come on now. Oh. 10x again! Oh, that was next on. This can pay 30k. No. 30. Yeah. What? 30k? Please, 30,000 euros. Come on, please. Come on. Holy shit. Come on. Come on now! If that's a 10, I don't even know. That could be a 10! It can't be a 10! It can't be a YOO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 ! Yeah! It's gonna be 30k! It's gonna be 30k! Look! The look! What the fuck? 30k! It's a 30k! This is getting from my- Yes! Yes! Oh yes! Shit! Holy fucking shit! This is not true! What the fuck?! Look! Look at this! Holy shit! Let's fucking go! Holy shit! 100k up there! 30,000 euros! Whoa! The comeback is fucked!